Hirvi. Hampaa ton läskion maistamassa Pirkka isot kakkaravut. No, kokeillaanpas miltä Pirkan kakkaravut maistuu. Siitä vaan pussukkaa auki. Tämmönen hyvin merellinen tuoksu. Otetaanpa sitä kakkarapua lusikkaan. Ne on vähän vielä tolleen osittain jäässä, mutta eipä se mitään. Ei ainakaan hampaita vihlu. No, kokeillaan maistaa. Aika suolisia ovat. Näissä ei ole kyllä hirveästi makua. Hyvin mauttomia ja koostumustaan tulee vähän kuminen. Aika lailla mitään sanomattomia. Tämmöisenkin, jos vaikka jonkin pissan päälle panisi, niin eihän ne maistuisi siellä. Eipä näille kyllä kovin isoja arvosanoja voi antaa. 1,5/5 maksimissaan. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän maitoa. Tekemässä hypyä. Noin, iloista päivää kaikille. Se on moro.